Tehdä pelikaveri näin. Sun pitää niinku mennä tänne. Painaa tää kaveri. Me painat toi. Kato, tää on mun kuva. Ja mun nimi on Tyynimiko. Niin, ja sun pitää niinku painaa tää mustaa. Ei tää, vaan tää lisää. Sä kirjoitat tänne Tyynimikko. Mä kerron sulle. Ne, kato, niin. Mä kirjoitin, mutta se ei toiminut. Kato, mä kirjoitan sun nimen. Kato. Mistä vitsi? Sit. Toi S-I-F. Mä kirjoitan lisää. Onko sun kuva tää? Koska tää on ainoa mikä tulee. Mä painan OK. Niin onks tää oikein?